Italia. Kuitenkin ne 2 euroa pyöräytä. Me anna silloin sen 7 euroa ihan rahana. Hellas kuin viime yö, pienen riisun aseistaan, rakastan minua, minä rakastan.
ymmärrettävää, että ei pysty pitämään yllä niin suurta rakennusmassaa, että ne pikkuhiljaa sinne luhistuvat. Sitten mennään tossa henkilöä ylitönnön vielä. Edässä. Silloinen isäntä, kun meni naimisiin, niin hän teki vaimolle hääpäivälain kartanon yksi kerroksisella. Täällä on ruotsinkielinen nimi Fåvänga, eli turhuus. Kun sitä pidettiin niinku turhamaisena, että tällaisen tekee. Ja sitten kun tämä myöhemmin sitten korotettu kaksikerroksiseksi, ja se oli kartanon onni, että kun se tulipalo tuhosi sen ensimmäisen alkuperäisen kartanon, niin täällä oli sitten uusi päärakennus. Tämä ei ole siinä vaiheessa ollut oikeastaan missään käytössä. No sitten tuolla on tuo englantilaismallinen ratsuhevosia, valjakkohevosia, lämminverisiä hevosia, Islannin hevoset tuli tätä kautta maahan. Sitten tuossa selän takana on tuo valkoinen vanha rakennus, se on vanha kartanon sikala. Ja täällä on ollut myös karjataloutta. Se käsittääkseni se on opetettu muuta. Bentin kulman pihassa. K-Supermarket! Uudistunut kesäkauppa K-Supermarket-linkki Soppeenmäessä. Keskellä Ylöjärveä. Palvelevalta Herkkutorilta maukkaita makuja grilliin. Pureat piipit, bileet ja kasterit herkuiksi mökille ja kotiin. Tervetuloa tavallista parempaan ruokakauppaan. Ja se on sille. On tuossa aika hyvällä, mutta se on kuitenkin silleen, että joku ei osaa varautua tuota puoli vähän eessä. Eikö Mikkolan savutorot päästä? Ei se vielä tästä. Tää joku savutorppa. Tuo niemi on poika. Muutama tuorekin kappale on aina hyvä soittaa. Tämän oli tehnyt Saku Ryhänen ja se... Täällä on tuolla puolella tuolla kuusikossa. Vettä vai? Mennään tuonne semmoseen paikkaan kohti. Tuolla on Aro se meidän mökki tuolla päin. Tuosta mennään sinne se mökki, missä on tuota... Paikka. Kyllä me se suun. Tosissaan näin suosittu, että tämä laulupalkki jää tähtävää.
tää äidin ympärillä on niin perhe ja isä on tuossa pikkusen sivussa kirjan kanssa. Ja tuossa on yksi paikka. Täällä on ainakin jotakin paikka. Tuollahan se saa. Ruuhun puolesta on niin tehnyt vielä aikaa, niin se on se naisen ympäri ja sitten se perhe-elämä ja mies on siinä vähän kuin sivussa. Ellei tää olisi se bussipaikka. Kyllä tässä niin paljon pitää olla aikaa, että tänne tulee ylipäätään. Nämä välimatkat on niin pitkä, että se menee tunti, kun kiertää tämän koko kaupan läpi. Jos me olisi menty ensiksi Saarisen mökkyssä. Siinä olisi käynyt semmoinen homma, että joku olisi tultu tänne näin, ja siinä se paras ilta olisi mennytkin just tuossa. Siinä käydä se on kyllä melkein hyvä, että tultiin tässä. Tämä kääntyy just idean paremmin. Hyvä vitsi. No se tuli heti vaikea palaa, kun ei ole hyvä vitsi. Muistaaks Matti huono vitsi? Kerro toiseksi paras vitsi sit. Se vitsi. Se on mitään. Se karkki. Ei tunne tälleen mieleen. No olkoon täällä, kerrotaan sit. Hirveen perustava rahoitus. Mitä onpas kutsu? Kylmiä siellä on muuten ajellut koko kunnan alueella. Nyt on hakemassa sieltä autoa. Aavistelmaa noin.
Tuossa Tampereen tämä kisa. Muistaakseni nämä oli Tampereella. Ah, Tampereella sun keki. Joo. Sunnuntaina ei sieltä ei lasten ole mennyt tolle. Kun lauantaina. Sista stället som folk ville flytta till. Kanske var det också därför man lämnade för Amerika under några år på 1800-talet. Ett slags sist in, först ut. Här fanns inga reserv. Och det är naturligtvis därför jag är här och snokar upp lite i meni onneksi viimeinen, että on ollut hirveet paineet, jos mennään. Siinä menee pääsen kanssa, vaikka en tiedä voiko se enempää mennä sen kanssa. Ja ehkä tämä vähän tasapainottaa sitä. No, elätään liian kovia matkia. Äärellä irrottaa. Ei liian kovia nyt. Kuulikin matkia. Ei ne mahtu makkaraa tässä nyt.
aamulla saatatte ehtiä se. Mut sun ei vaattele, että käytte sen varmaan sen Ollin kanssa ja siellä. Jos me sit mentä siellä, mut voi sitä kuuliesi kuitenkin käyttänyt meidän täällä Ollin. Niin käytti. Ja hyvin vielä. Niin, ne käy tota samaa järveä, mitä se Ollin. Ja onks se muuten se... Samaa järveä, se on vaan tonne palaa. Niin, mut onks tota... Mut et siellä meinaa uija Ollin. Mitä minun paikkaa on? No mie... Periaatteessa kisan jälkeen mie voisin uija, mutta... Mistä jouluu? Jos en mieti, jos mie tuli ihan keemaan teitä ja käytikin siellä sit pesulla, niin käyttää tuon kisapaikan pesulla, niin käytikin uimassa. Saaks heikä? Voisi mikä voi tässä täs rannassa uimassa. Hei, toisen mökin kyllä. Se oli kaikki täynnä, tää oli aina kun täällä vapaata. Kuinka monta näitä mökkejä? Tääkään ei ollut kuin tää yhden. Ja kuinka monta näitä mökkejä? Aika useasti ihmistuomet kiinni tuota niin punaisia ihan pieni. Niin ihan ne melkein puumainen tuota se on oikein iso kun se on iso. Olisiko se sitten semmonen? Kun Ilkka ihan otti just semmoista, kun meidän lapsen. Joo, ei tää semmoista. Mutta myrkyllisesti ei muista siihen. Joo. Ja lähti on niinku tämmönen niinku... Sitruunan muotoinen. Sitruunan muotoinen. Eihän se on sitruunan. Tää on tämmönen pitkä ja kapea, tämmönen sahalaitainen lehti. Pitkä ja kapea saalaitainen, niitä on kato yhdessä lehdessä, sit on useampia sellaisia lehtiä ja enemmän tämmöistä hyvää, ettei palmulehtiä muistuta, mutta se on vähän leveämmät kuin hänet. Ja nuorena on vähän kyllä vähän muistuttaa semmoista, kun olisi kuvitella tai pastamoiden siellä, mutta ei täs mitään puhalluskukkiä tekee, kun tämmöinen ohut varsi. Varsa niin ohutta sellaista, ettei siinä vaikka se olisi putkilla muunutkin. Niin. Muistatte minkä väriset siinä on, Maria? Joo, tää pitää katsoa netissä kotona. Kyllä tää on ihan yleinen minulle, mutta minä olen tuolla jatkuvassa metissä kulkenut. Tuolla just semmoisessa metissä, missä on tuomia paljon tällaista. Niin ei nyt leipi pitää ottaa matkaa. Jotenkin potkii tätä turvaa. En mieti. Ai jää. Nyt sinun matkii tuossa. Miten ihan tuossa? Paperi. Rupeaa maistumaan, kun sä vähän aikaa syöt, niin huomaat, että iäkorun rupeaa suutottumaan taas. Ja silloin alunperin tänne ei kuulunut mitään muikkiin. No minä olen ruvennut heräämään hengen. Just silloin täältä ei kuulunut mitään. Jos ne on ollut jossain tuolla. Aaro, syökö isitän sinun makkaran? Mä? Syökö isitän? Syö. Kato. Pikkusen paljon makkaraa kyllä. Yötä vasten. Ai tää on pelkästään vuosia, ettei koska... Tästä on unelmointu. Pureaa kotimaista naurafileitä ja sipulirenkaita. Jees. Kato, samasta juuri. Näy.
tehdään. Siinä meni vähän, eikö sä suora sille? Kohti suora sille. Joo. No, vie pumppu. No, arvas pumppu, joo. Vähän semmonen, on siellä aika tasaista, mutta välillä semmoista rösöviä siellä asfaltissa, semmoista niinku kurttusta. 8 kiloa enää. Hyvä. Onko se minun reppu jo siellä on? On. Mun pitää musta ottaa se sinne heille mukaan. Ai niin, tää pitää vielä puhistella. Suunnilleen siinä aina, että on pienestä kiinni, että onko ykkönen vai valkoinen ulkopuolella, niin silloin se on ihan tosta. No nyt auto on mennyt. Thank you.
Tästä vielä suoritettu, niin hopi ei mitään kertomusti. Ja kymmentäluokan viimeinen lähtijä, numero 15, Aino Laurio, CCK. Ja seuraavana naiset 30 luokka. Ensimmäinen lähtijä, numero 16, Merja Särkioja, Prologi. Hänen jälkeensä Suvi Sintonen, numero 17, Suvin seura Focus Ladies, IK 32. Valmisto. Lähdössä numero 51 Jukka Jurvanen, Kouvolan pyöräilijä. Hänen jälkeensä Juuki Lepistö, Porin Tarmo, Jyrki numero 52. Ja huomio, noudattakaa varovaisuutta, sieltä on pyöräilijöitä tulossa tästä maailmaa. Lähtöalueen ohitse, heillä käynnistyy tuo toinen kierros, joten noudattakaa varovaisuutta.5, 4, 3, 2, 1, aja!
Sitten tulee numerolla 60, tässä paikalla on Mika Tervo. Ei, tässä se. Ilmäkin se siellä potentin. Seuraavaksi sieltä tuolla Viola Toivanen, siis Pikaro, sen jälkeen Sakkari Holma, Tsepitsa Kisku. Se on, ei oikein meikäläisen matka enää pitkä, mutta ei tässä nyt mitään valittamista ole, se vasta kovempaa. Kehän kiduttaa itkensä niin paljon, että olisi vedänyt kovempaa. Kyllä tuossa huomasi, kun loppukirja lähti niin kovaa vielä, että kyllä siinä olisi ollut paukku, mutta jostain syystä ei vaan mukavuuden halu liikaa. Mutta tuli sen parempi kuin viime vuonna, kun me oli jo samaan aikaan täällä autolla, mitä viime vuonna oli maalissa. Sellaista. Ja tuolla on tuo pari piippuu, sitä voimalaista piippuu sit tuo Lielahen, se on siellä on vanha sellu tähän tuohon piippuun. Thank you.
sitä kirjoittaa. Thank you.
Ei siinä ainakaan lukenut. Ei äsken lukeet vielä, mutta jos tässä kohmit. Tässä lukee. Ei, kun Ahvenista on selvä. Tuollakin on joskus ollut käytetty tuolla Ahvenista. Pettymys, koska Tapani Niku oli saanut jo pronssia jo aikaisemmin kisoissa samoin. Ja voi olla, että tuo Saarisen neljässiä ja silloin kun se oli suomalaisen pettymys, niin se herätti jo sitten pelisaarisessa huolta suomalaisesta hiirosta. Hän halusi paitsi itse menestyä ja siinä alkoi se siemen, joka johti sitten hänen pitkäaikaiseen valmennustoimintaansa. Mutta kun oltiin siellä Lake Placidissa, niin lähdetään nyt siitä, että jo sinne meno oli aika hauskaa. Kun puhuttiin tai tehtiin tässä muuta työtä ja puhuttiin tuosta Suomen välin olympiakisoista, kun sen jääkiekkojoukkojen matkusti, niin joukkojen johtohan määräsi, että kun tullaan Los Angelesiin, pitää olla hiihtohousut jalassa ja melkein pipo päässäkin. Ja Los Angelesissa oli 30 astetta hellettä, että se oli pikkuinen yllätys. Vähän samalla tavalla kävi näille veli Saarisen aikaisille hiihteille, kun he tulivat New Yorkiin. Se oli 24 astetta lämmintä ja huhu kulki, että ei siellä Lake Placidissa juuri lunta olekaan, eikä siellä paljon ollutkaan, mutta sen verran sitä tuli kuitenkin, että pystyttiin hiihtämään. Kyllä, ja kyllähän sitä ensimmäistä olympiakuulasta varmaan saa sitten kiittää. Mutta niin kuin sanoit, Ruotsin reitille, mutta kysymys oli välillä niin kuin ei murtomaan hiirosta, maahiirosta, koska välillä mentiin todella nurmikolla. Se kuvia on siitäkin olemassa ja niin kuin sanoit, niin 56 kilometriä hiirettiin. Mutta niin, tämä siinä vaan ei liikkaan paljon Saariselle hävinnyt. Hän hävisi vain 20 sekuntia ja sai itse asiassa välillä vääriä tietoja ja luuli, että peli on menetetty. Eli kyllä siinä olisi tietysti Liikkanenkin voinut olla ensimmäinen suomalainen hiihto-olympiavoittaja, mutta veli Saariselle se kunnia tuli ja veli Saarisella se kunnia on pysynyt. Niin, ja alueelle tänne, missä nyt olemme, niin sille tuli kaksi mitalia, se osoittaa sitä. Hänhän oli kalastusta ja hylkeen metsästystä aina sitten sinne 20-luvun lopulle saakka. Välillä hän oli metsätyöjohtajana, varastonhoitajana ja hiihtouran jälkeen parin vuoden ajan hiihtovalmentajana Saksassa. Sitten vakuutusvirkailijana ja teki kaikenlaisia töitä, kunnes 37... kuudenneksi sillä 50 ja sehän tietysti suomalaisia nauratti. Mutta ennen kuin mennään tuohon hiihtoliittoon, niin kannattaa varmaan käydä Saksassa, koska sieltä Häveli Saarinen valmentajauran saavasta tai urheilijan keskisyydestä varmaan on hieno linnat. Joku tiesi sanoa, mitä tehdään ja valmentajat tekivät niin kuin johtajat sanoivat. Suomen lempilajejahan siihen aikaan olivat ja ovat tietysti vähän vieläkin yleisurheilu ja hiihto ja molemmissa oli tämä. Rossin valmennettavat olivat kyllä aika menestyksikkäitä ja siinä oli tiettyä ristiriitaa Saarisen ja Rasvarossin kanssa, kunnes sitten sodan aikana useita Rossin huippuhiihtäjiä kaatui ja tilanne selkeni ja Saarinen pääsi niin kuin selvästi vastaamaan sitten kaikista hiihtäjistä, mutta tämmöinenkin episodi siinä alussa näyteltiin.
Joo, ei oo nyt jo otsanut. Joku hankseli joku. Se loppuu vaan. Kuuma tulee heti, mutta taas rupes tolki jo vähän kylmään. Toisaalta vaikka lähellä käytiin sinne, no, voisi se olla se ihan hyvä, tai jos katsoa sitä uudestaan kuitenkin, kun muuten se olisi jäänyt täytyy. Kenellä tulee pipi? Matilta tulee pipi. Mitä se Matti on? Eihän sit... Kolmas kierros täytty. Lupasin ajaa kolme kierrosta, kun tänne tulleseen ajattu kuin puolitoista. Nyt tulee 3,5 kaiken kaikki, kun lähdetään tänne. Jos meillä nyt päähän, nää on niin selvänä, että ymmärrettäkään oikeesti. Lahteen päin se taas mennä kuitenkin vahingossa.